kyllä se lähtee omasta inspiraatiosta, että jostain saa ajatuksen. Se voi olla vaikkapa jostain luonnon aiheesta. Minä olen Pasi Jaakonaho ja olen puukkoseppä ja myös lehtorina toimin taideteollisuusalalla täällä Inarin kirkonkylällä nimenomaan. Vuotta sitten tein ensimmäisen puukon. Tulee paljon liikuttua luonnossa ja sieltä löytyy sitä materiaalia, jos vaan osaa pitää silmät auki. Tilaajat, niin kuin, he antavat minulle vapaat kädet. Minä koitan kysyä, että hei, mitä haluaisit? Niin yleensä vastaus on, että tein niin kuin parhaaksi näitä. Te, jotka on one of a kind. Kyllähän mä oon kehittänyt tätä tämmöistä sarvikautta luukaiverusta. On sen opetellut täällä pohjoisessa Inarissa, että, ja sitten kehittänyt siitä semmoista oman näköistä ja tuonut sitä tämmöiseen suomalaiseen puukkoon myös. Puukko on periaatteessa yksinkertainen kapistus, että siinä on terä ja kahva ja jonkinlainen kanto, kantuu, eli tuppia. Eli miten sitä viedä pidemmälle tai miten siihen tuoda omaa jotenkin, joka pysyy siinä sapluunassa, eli siinä käytännöllisyydessä ja yksinkertaisuudessa.